pitää ottaa nyt kuvia. This is what Jari's mother used to make the rugs that they're giving us. Äiti, näytäpä sen, mitä se tapahtuu. No niin, mietpä sitten. Näytäpä, että ne on solmitut tuolla. Niin, tämä on suunnilleen. Ja niin, näin. Miten tämä saa tätä? Tästä poljetaan ja sitten yhdetä, mutta ne on kiinni tuossa nyt. Ne on tied down, but you pull that thing. Mä ajattelin, että tuo. Fauna, then you put the material through it. Wow. Tää laitetaan ne loimilankat tähän, tulee niin, tähän näkyä. Tänne laitetaan ja ne menee tänne ne loimilankat. Tonne noin ja sitten tosta. Tänne pistetään kiinni. Ja sitten tässä menee se matto ja sitten ylädään. Oh, very nyt that's neat. Yeah. Here's one of the rugs that Yari's mom made. Here's another one. And here's another one. And another one. Here's two more. Here's three more. And here's another one. And here's another one.